Tervetuloa osallistumaan meidän kanssamme ensi viikolla rukouskampanja liveen. Kerropas Jorge, että mistä tämä ajatus on lähtenyt ennen kuin kerrotaan, että mitä se sisältää? Okei, joo, se lähti pyörimään siitä, kun kuukausia sitten niin kuin meidän niin kuin aamu työntekijän päiväverissä niin kuin se heitti tämmöinen idea tai kuorma, että mitä muut tehdään, että voisi kohdata ihmisiä, mitä muut voisimme tehdä. Ja sitten kun meillä on ollut tämä niin kuin rukouskampanjan niin kuin videot vuoden alussa, ja moni meistä jäi tämmöinen halu kohdata Jumala yhdessä jollain tavalla netin kautta. Eli sitten pikkuhiljaa niin kuin Villelläkin, Antilla Villellä ja Mikkola ja Ankella, niin rukouskoordinaattorit niin kuin myöskin heillä oli vähän semmoinen idea, että sitten oli helppo lähteä keitämään tämmöinen asia. Rukouskampanjan live on siis koko viikon kestävä rukoustapahtuma joka ilta. Vähän tavallisen rukousillan tapainen ilta muutamilla lisämausteilla, jossa me halutaan kokea rukousyhteyttä toinen toistemme kanssa. Ne muutamat lisämausteet ovat muun muassa sellaisia, että siellä on pieniä videoita mukana, joissa on sellaisia ihmisiä haastateltu ja saavat puheenvuoron, jotka yleensä ovat osallistuneet meidän rukousiltoihin silloin, kun se on ollut mahdollista täällä pitää. Ja joka ilta tulee myöskin vähän musiikkia livenä, osa siitä, ja mut on niin kuin tallennettuna. Ja myös meillä on etuoikeus saada sitten lähetyskentältä myöskin niin kuin Markulta ja Markukselta vähän opetussana, koska jokainen päivä on myöskin vähän niin kuin opetusta. Eli, ja sitäkin, että se niin kuin rukouskännykkä on auki koko viikko. Eli sä lähettää viestiä Facebookin kautta, mutta myöskin sä niin kuin soita ja joku voisi rukoilla sun kansas. Olemme todella iloisia, jos sinun on mahdollista tulla mukaan, ainakin joskus. Ja tiesitkö, että nämä äänitetään ja nauhoitetaan nämä kaikki illat? Eli jos et pysty esimerkiksi maanantai-iltana kello 18.30 olemaan vielä mukana, mutta sulla olisi tiistai-aamupäivä vapaata, niin sä voit katsoa sen Facebookista tai YouTubesta tiistai-aamupäivälle ja sitten tulla tiistai-iltana taas uudelleen mukaan. Me halutaan tänä aikana, joka vielä näyttää hetken aikaa jatkuvan, tarjota tämmöinen yhteinen mahdollisuus meille kaikille. Tulla yhdessä rukoilemaan, yhdessä etsimään Jumalan kasvoja ja kokemaan rukousyhteyttä, vaikka olemmekin eri paikoissa. Rukous on sellainen asia, joka yhdistää meitä ja jonka yhdistää vaikutus on koettavissa myös näiden nettiyhteyksien päästä. Ja vaikka tuntuu siltä, että tämä on niin vähän, mitä pystymme tehdä, siltikin niin kuin tarjotaan meidän kalat ja leivät niin kuin Herralle. Ja mulla on semmoinen fiilis, että kun niin paljon ei ole tapahtunut seurakunnassa, kun Jumala olisi ehkä halunnut niin kuin parantaa enemmän ja olla meidän kansamme enemmän, että toivottavasti sitten niin kuin taivaasta tulee paljon yllätyksiä, Herra, vastaa meidän rukouset erikoisesti nämä parantumis että, ja uskon tuleminen, että ei mitään muuta kuin tulkaa vaan. Tulkaa vaan mukaan, me olemme täällä ja toivottavasti sinäkin olet mukana. Ei voisimme rukoilla ehkä tämän asian puolesta. Juu, sopii kyllä. Okei. Tai no, parempi tämä Pekka rukoilee. Isä, me haluamme siunata tämän rukouskampanjan liveen, sen jokaisen tilanteen ja jokaisen henkilön, joka osallistuu siihen. Amen. Me pyydämme ja rukoilemme, että anna sinä sen viikon aikana ja sen seurauksena suuria rukousvastauksia Amen. Ihmisten elämään. Kun me yhdessä kannamme toistemme kuormia Amen. Ja yhdessä kannamme Jumalan valtakunnan erilaisia asioita sun kasvoisi eteen. Herra, auta, että tästä muodostuu sellainen yhteyttä rakentava kokemus, jossa saadaan kokea, että me ollaan yhtä ruumista, yhtä Kristuksen ruumista ja yhdessä etsitään Jumalan kasvoja, Jumalan apua elämäämme ja myös tämän korona-ajan loppumista, niin että päästään taas tulemaan yhteen. Amen. Amen. Ei muuta kuin sitten niin kuin tervetuloa rukouskampanjan liveen.